Olen Heli Jantunen, Oulun yliopistossa on professorina mikroelektroniikan tutkimusyksikössä sähkö- ja tietotekniikan tiedekunnassa. Alun perin lähdin lukemaan fysiikkaa ja valmistuinkin fysiikasta ja tähtitieteestä, mutta innostuin sitten kovasti tekniikasta ja lähdin lukemaan sähkötekniikkaa. Ja minusta se oli oikein hieno valinta. Sen jälkeen mä olin valmistuin diplomi-insinööriksi. Mä olin teollisuudessa 10 vuotta, vedin omaa yritystä 7 vuotta ja myytyäni yrityksen, niin päätin palata sitten yliopistolle ja tein väitöskirjan erilaisista elektroniikan materiaaleista. Se on kyllä jännittävää ja mä olen jatkanut sitä samaa. Sillä on voi tehdä vaikka minkä näköisiä hienoja asioita tässä maailmassa. Minä vedän mikroelektroniikan tutkimusyksikköä. Meitä on reippaasti yli 40. Meillä on naisia noin 30%, joka on hyvin harvinaista tällä tieteenalalla. Meillä on ulkomaalaisia yli 30%, ihan ympäri maailmaa, niin kuin esimerkiksi Unkarista, Brasiliasta, Intiasta, Taiwanista on ollut paljon porukkaa, Puolasta ja näin edespäin. Mä tein tällä hetkellä aika paljon hallintohommia, eli tämmöisen yksikön vetäminen on tietysti vaatii kaiken näköistä hallintoon liittyviä tehtäviä, mutta mä silloin samalla mahdollistan tutkijoille, että he voivat keskittyä omaan tutkimukseensa. Minulla on tietysti omakin tutkimusalue, eli minä olen jatkanut elektroniikan materiaalin kehitystä. Ja siinä unelmana on nimenomaan se, että me pystytään tekemään materiaaleja hyvin matalissa lämpötiloissa, jotka normaalisti vaatii tuommoisia 1000 asteen lämpötiloja. Ja silloin me voidaan valmistaa komponentteja hyvin pienellä energiamäärällä, saastuttamatta ympäristöä. Ja voidaan tehdä ihan semmoisia villejä yhdistelmiä. Ja pääasiallisesti ne tutkimuskohteet on antureita, jolla voidaan esimerkiksi parantaa ihmisten hyvinvointia mittaamalla ihmistä, ohjaamalla ihmisen toimintaa. Voidaan mitata ympäristötekijöitä, jolloin tietysti voidaan vaikuttaa siihen, että miten ympäristö voi hyvin. Sen lisäksi niillä materiaaleilla voidaan tehdä tietoliikennekomponenttia, joten näiden antureiden tuottama tieto voidaan langattomasti siirtää sitten ihmisten käytettäväksi. Ja kaikki tämä yritetään tehdä todellakin hyvin pienellä energiamäärällä, saastuttamassa ympäristöä, käyttämättä myrkyllisiä aineita. Ja sitten miettimällä myös, että miten ne voidaan kierrättää. Minun mielestä ihan mahtavaa tehdä tällaisen porukan kanssa töitä. Meillä on ihmisiä, joiden tausta on kemiassa tai prosessitekniikassa, konetekniikassa, tietysti elektroniikassa, materiaalitekniikassa, mittaustekniikassa. Eli kun me pannaan kaikki päämme yhteen, me voidaan luoda kaiken näköisiä jänniä juttuja, josta on hyötyä ihmisille ja ympäristölle. Meillä on myös hirvittävän hauskaa töissä. Me pystytään ideoimaan valtavasti ja me tehdään aika paljon myös keksintöjä. Sen lisäksi tietysti pystyy näkemään, mitä maailmalla tapahtuu. Yliopistossa oleminen on niin kuin olisi koko maailma auki, eli meille kerrotaan yritysten tarpeita ja me pyritään toteuttamaan niitä myös tieteellisesti ajatellen. Eli ennen kaikkea tämä on hauskaa. Sitten samalla me pystytään tekemään hyvää ihmiskunnalle ja ympäristölle. Tulevaisuudessa mä ennen kaikkea haluan, että meidän tutkijat voivat toteuttaa omia unelmiaan. Että ne voivat vapaasti kertoa ja jakaa toistensa kanssa ja unelmat ja toteuttaa ne. Ja tällä tavalla vahvistaa nimenomaan meidän alueen merkitystä sekä tieteelle että teknologialle. Olen huomannut sellaisen, että koska naiset on kuitenkin vähemmistönä tällä tieteenalalla, niin siitä on myös etuja. Esimerkiksi kun menee konferenssiin, niin sinut kyllä muistetaan. Ja minun mielestä se on aika hyvä etu. Tämä on voimakkaasti kasvavaa ala ja me tarvitaan siihen sekä miehiä että naisia. Ja tämä on myös naisille ihan oivallinen ala toteuttaa erilaisia unelmia. Voi vaikuttaa esimerkiksi lääketieteen tekniikkaan, voi vaikuttaa koulutukseen, voi vaikuttaa liikenteeseen, voi vaikuttaa melkein mihin tahansa, koska elektroniikka on joka puolella. Sitä on
joka puolella meidän ympärillä. Ja naisilla on tietysti osalla, en tarkoita, että kategorisesti, mutta jokaisella meillä on oma yksilöllinen näkemys, että kaikkia näkemyksiä tarvitaan. Naisopiskelijoille hakekaa. Tämä on mielenkiintoinen ja innovatiivinen ala. Te pystytte vaikuttamaan hyvin, hyvin moniin asioihin. Sen lisäksi palkkaus tällä alalla on suhteellisen hyvä. Ja valmistuttuanne insinööripuolelta teillä on hyvin laaja kirjo erilaisia uramahdollisuuksia. Se on, että hakekaa. Thank you.